se, että niin kuin jossain kohtaa se fiilis ei vaan niin kuin voi olla aina edellä, vaan jossain kohtaa on myöskin tienattava ja jossain kohtaa on huolehdittava siitä, että kaikki, ketkä tähän osallistuu, niin hyötyvät siitä myös taloudellisesti. Että. Howdy ho ja Hili Rimpsis. Tervetuloa Bronxcastin pariin jaksoon 136 ja tämähän tulee ulos toinen päivä viidettä armon vuonna 2023, että jos siellä vielä vähän tuoreelta olette kuuntelemassa ja vappu painaa päälle, niin tästäpä tätä piristysruisketta tulee aurinkoisella äänellä. Kaksi setää teille juttelee ja ensimmäinen setä on siis Arttu Käyhkö, joka Bronxcastia isännöi ja tuotantoyhtiö on Ruuki Communications Oy, jos ohjelmamme teille on vielä toistaiseksi tuntematon. Ja toinen on Reijo Dino Karttunen, tervetuloa. Kiitos. Reijo on siis tapahtumatoimistojen Grand Old Man, tehnyt tätä duunia vuodesta 1986 ja tänään on tulossa erittäin mielenkiintoinen keskustelu. Meillä on niin hyvät taustaturinat tässä ollut, että uskallan luvata sen tälläkin kertaa ja jos näin ei käy, niin saatte rahat takaisin. Etkä aseta paineita. En aseta. Ei tunnu missä. Ei varmasti tunnu teikäläisellä. Niin mikä missä. Hei, ihan pieni promo. Tässä on nyt tämän. Sen verran haluan ilmaista itseäni, että mä oon Ruukissa nyt tätä strategista puolta otettu niin kuin haltuun useampi vuosi ja nyt löydetty malli, missä me niin kuin hyvin pystytään se yhdistämään näihin luoviin toteutuksiin ja tietyllä tavalla rakentamaan semmoinen kehittämisen polku asiakkaillemme ja se on toiminut ihan älyttömän hyvin. Ja kolmas tukijalka, mitä ollaan nyt rakentamassa, niin on työnantajabrändi, eli työnantajan mielikuvan rakentaminen ja rekrymarkkinointi. Ihan sattuneesta syystä, että pulaosaajista on kaikilla ja tähän on investoitu yrityksissä perinteisesti onnettomasti tai ollenkaan. Niin se on jo sellainen asia, jota uskallan tässä kohtaa niin kuin pikkusen mainostaa ja jos koette, että okei, no nyt osuu lapaan kyllä niin kuin meidän firmalle, niin olkaa yhteyksissä, niin katsotaan pystyttäisikö olemaan avuksi. Uskoisin, että pystytään, mutta se siitä. Hei Reijo, mitä kuuluu? Kiitos, hyvää kuuluu, kaunis ilma ja fillarilla tänne ja tämmöistä. Kevättä rinnassa. No joo, ja silmissä ja vähän nenässäkin, että kyllä katupöly nousee Joensuussakin ihan samalla tavalla kuin tuolla pääkaupunkissa. Kyllä, minä myös siitä kärsin. Hei, lähdetäänkö liikkeelle lempinimestä Dino? Mistä kerro tarina sen taustasta. Se ei ole murheellinen, mutta ei se ole myöskään mitenkään mairitteleva. Siis nimi jo juontaa yläasteelle 8-luokalle suurin piirtein. Silloin oli ensimmäistä kertaa yläasteen luokalla mahdollisuus järjestää konva eli konventti. Puhutaan siis reilusti 80-luvun alusta ja sehän on tämmöinen nykyiseltä nimeltään ehkä disko tai tällainen illanvietto, millä yläasteen opiskelijat keräsivät rahaa rahoittaakseen esimerkiksi luokkaretkeä tai vastaavaa toimintaa. Myyjäiset ja muut oli sitten niitä muita keinoja. Ja tällainen konventti, konva järjestettiin ja sitten mietittiin sitä, että koska olin kiinnostunut disko- ja tanssimusiikista siihen aikaan, niin mietittiin, että minä voisin toimia siellä DJ:nä, mutta sitten DJ Reijo Karttunen ei kuulostanut meidän luokan neitokaisten mielestä kovin seksikkäältä, eikä todennäköisesti kuulostaisi vieläkään. Ja sitten he miettivät, että jos kerran minut on kerta kaikkiaan pakko laittaa se tiskijukaksi, niin keksitään nyt edes nimi, jolla voidaan niin kuin valehdella ihmisille, että siellä voisi olla ihan oikea ammattilainen. Ja sitten lopputulos oli se, että historian tunnilla yhtäkkiä eräs neitokaisista heitti hei. Kun me käsittelimme tietenkin kauan sitten sukupuuttoon kuolleita hirmuliskoja, niin sieltä se Dino sitten löytyi päätä pitempänä ja sitten päätettiin, että minusta tulee DJ Dino. Ja sitä pettymyksen määrää, mikä sitten näillä ihmisillä rakkailla lapsukaisilla oli, kun he näkivät, että DJ Dino on se Reijo Karttunen siellä. Niin minulla jäi sitten musiikillisesti vähän enemmän annettavaa siinä kohtaa, koska muuten en vielä kovin kummaisiin pystynyt, jos en liene pysty vieläkään, mutta olen sitten yrittänyt. Ja siitä oikeastaan periaatteessa tuli Dino ja sitten kun tuli toinen konva, niin sitten oli taas Dino. Ja sitten kun lukiolaiset järjesti konvan, niin ne oli kuullut, että meillä soi hyvät musat ja
siitä se sitten lähti. Joo. Sitten yhtäkkiä Eeva Erola soitti Joensuun kaupungin nuorisotoimistosta ja sanoi, että Kalevan kadulla on meillä disko, johon ne on tullut semmoisia lappuja, että haluttaisiin DJ Dino. Ja DJ Edward järjesti tuota DJ-kurssia, oli sen aikainen tiskiukkien Suomen mestari. Järjesti DJ-kursseja sitten Joensuussa ja osallistuin niihin ja olin sitä mieltä, että en oppinut mitään, koska olin jo valmiiksi niin valveutunut. Opin oikeasti paljonkin, mutta siitä sitten tuli niin kuin tavallaan koulu- ja opiskeluajan ammatiksi. Ja jossain kohtaa oli sitten tarve perustaa jonkinnäköinen kommuuni, joka voi laskuttaa. Joo. Että tässä sitä nimestä. Joo. Tähän lisätään vielä, että yrityksen alkuperäinen nimi oli Disco Action Karelia Viihden. Niin. Oliko vielä muita asioita, joita niin legenda oli syntynyt, mutta urahan on niin kuin aivan mahtava komea, että melkein 40 vuotta olet sitten enempi vähempi tässä niin kuin bisneksessä vaikuttanut, toki myöhemmin sitten ohjelmatoimistosta enempi tapahtumatoimistoon ja sillä niin kuin tiellä olet, mutta kerro ihan lyhyesti tästä nyt niin kuin fanmedian kaaresta, mitä tuossa jo vähän tyrkkäsin pallon liikkeelle. No ensinnäkin Disco Action Karelia Viihde ja siinä mukana olevat erilaiset olleet ja menneet organisaatiot, niin se oli siinä yhdistävänä tekijänä oli kasa loistavia persoonia, joita ei ehkä persoonina niinkään silloin vielä osannut arvostaa, mutta nyt osaa, kun matka on ollut riittävän pitkä. Niin siellä on ensinnäkin ihan huikeita tyyppejä, joita ikävä kyllä on mennyt siihen tilanteeseen, että on muistelujen tasolla niin kuin paljon, niin joita muistelen ja kaipaankin välillä tosi paljon, koska ne oli äärettömän hauskoja ja mieleenpainuvia hetkiä. Ja ennen kaikkea se, että kun on enemmän tai vähemmän ihmisiä, jotka ei oikeasti yksityisyrittämisestä ymmärrä yhtään mitään. Ja sitten päättävät perustaa yrityksen ja kaiken yrityksen ja erehdyksen kautta niin kuin jollain tasolla uskollisten asiakkaiden tukemana pysyvät pystyssä, niin se on tietyllä tavalla tietenkin ihan ainutlaatuinen tarina. Mutta niin kuin kaikkihan perustui musiikkiin ja siihen intohimoiseen niin kuin dikkailuun, uuden musiikin dikkailuun ja isojen valtakulttuurien imemiseen tänne Pohjois-Karjalaan ja tavallaan myöskin vähän semmoiseen tarpeeseen näyttää niin kuin sitä, että täältä kyliltä voi tulla ihan osaavia ihmisiä myöskin tuonne isommille kirkoille soittelemaan. Ja mulla ei ollut pelkästään niin kuin henkilökohtainen tarve, vaan mulla oli myöskin tietyllä tavalla tarve siihen, että myös muut, niin kuin, koska mä huomasin, että ympärillä on myös muita tosi hyviä tiskiykkejä, myös muita. Siis itseni lisäksi oli ihan hyviä jätkiä, jotka osaisi soittaa levyjä ja oli todellakin hienoa päästä tarjoamaan heille myös niin kuin esiintymis- ja keikkamahdollisuuksia muualle kuin Joensuuhun tai Pohjois-Karjalaan. Ja DJ Tonylle tässä kohtaa terveisiä. No ehdottomasti, joo. Hän on ollut myöskin pitkäaikainen yhtiökumppaninikin. On myös ollut niin tässä podcastissa vieraana vähän eri kontekstissa. Kyllä. Ja, pitää kuunnella kaikki jaksot sitten, jos haluaa selvittää, kyllä, eikä muista, kuka hän on. Niin, joo, ja mitä se sitten lähti bisneksenä ruilottamaan, että saitko säilytettyä, manageroitte muun muassa aikakonetta ja niin tämmöisiä ihan mielenkiintoisia. Eli olette siinä ohjelmatoimisto kuviossa ensimmäistä vuotta. Joo, ja se oikeastaan lähti siitä, että sitten tuli niinku tutuksi myöskin näitä bändejä välittäviä toimistoja. Ja eräs tämmöinen legendaarinen Rock Tops, helsinkiläinen bänditoimisto, niin tuli sitten tämmöiseksi yhteistyökumppaniksi. Ja sitä kautta alkoi sitten tulla tämän tyyppisiä. Oletko muuttanut isolle kirkolle tässä vaiheessa? En todellakaan. Oli siellä kyllä, jos en joka viikko, niin ainakin joka toinen sitten. Ja siinä kohtaa sitten tulikin se tilanne, että välillä tuntui vähän raskalta se, että tätä väliä piti joko lentää tai ajaa, etupässä ajaa, koska aina oli yleensä jotain mukana ja aina oli jotain äänentoistoa, valoa, ihan mitä tahansa niin kuin siihen liittyvä asia oli mukana. Eli ostettiin myös kalustoa ja ostettiin niin kuin tekniikkaa tuntevia ihmisiä, palkattiin töihin ja sitä kautta sitten mentiin niin kuin vähän isompiinkin tapahtumiin jo sitten. Ja sitten tietysti niin kuin noiden bändikuvioiden myötä, niin Aikakone varsinkin oli semmoinen bändi ja ryhmä, jolle oli helppo saada niin kuin yritysten välistä yhteistyötä. Et firmat tuli mielellään mukaan, Aikakoneen mukaan.
Ja jossain kohtaa me asetettiin tavoitteeksi se, että iso osa bändin juoksevista kuluista tulisi jonkun sponsoritulon kautta. Ja että joku sponsori toimittaisi niitä asioita. Ja siellä oli autot ja puhelimet ja vaatteet ja kaikki tuli jostakin. Se oli oikeastaan aika opettavaista aikaa. Ja sitten kaikki oli kuitenkin niin aikakone kuin minäkin, niin oltiin semmoisia luonnonlapsia, että kun me tultiin aina niin kuin tonteille, niin ne ensin nauroi vähän ja sitten ne sääli ja sen jälkeen ne teki sopimuksen meidän kanssa. sama strategia kuin meillä. Ja se voi olla joo, ja se aika hyvin toimii ainakin silloin vielä, että tietysti kun ikä on tullut lisää, niin sääli on muuttunut erityyppiseksi, mutta eikö tuo äijä mitään muuta keksi? Vieläkö sä näissä kuviossa pyörii? Miten sanoit, että tosiaan luonnon lapsia ja lähti tämmöisestä intohimosta se homma liikkeelle, niin missä kohtaa, tuliko jossain kohtaa semmoinen fiilis, että nyt tämä niin kuin alkaa olla yritystoimintaa ja tässä pitää ruveta ottaa tietyt asiat vakavasti, ja tuliko sulle semmoinen, niin kuin usein tulee tässä kohtaa vähän niin kuin identiteettikriisi, että nythän me pyörittelikin täällä papereita enkä levyjä. Joo. Sanotaan, että monen karikon ja lähes niin kuin kuolemaan johtaneen niin kuin epäonnistumisen myötä, niin tuli kyllä semmoinen niin kuin tarve myöskin opetella tekemään niin kuin oikeasti myöskin sitten liiketoimintaa ja ymmärtää liiketoiminnan lainalaisuudet ja tajuta sitten se, että niin kuin jossain kohtaa se fiilis ei vaan niin kuin voi olla aina edellä, vaan jossain kohtaa on myöskin tienattava ja jossain kohtaa on huolehdittava siitä, että kaikki, ketkä tähän osallistuu, niin hyötyvät siitä myös taloudellisesti. Että se oli kyllä varmasti se, ja sitten myöhempiä yhtiökumppaneita, jotka on ollut, niin he on sitten vienyt kyllä enemmän tätä bisnekseksi ja auttaneet minua siinä kohtaa, koska minä olen ehkä ikuinen maalari kuitenkin sitten sillä tavalla, että mä nautin niin paljon siitä, kun mä saan tuottaa ihmisille niin kuin hyvää mieltä. Joo, tämä on hyvä pointti, koska se, että yrität väkisin ittees muuttaa johonkin muotti. Esimerkiksi tämä, että nyt pitääkin olla bisnesmies eikä DJ-dino, niin se ei välttämättä ole niin, että sitten vaan täytyy löytää sitä osaamista ympärille ja semmoisia, jotka niin kuin tosiaan, niin kuin sanoit, niin ajattelee enemmän sitä liiketoimintana ja mahdollistaa sen, että sinä pystyt edelleen luonnonlapsi elämään siellä ainakin tiettyyn raja-asti. Ja stadissa voi aina hivenen valehdella. Se kantaa ehkä pikkusen. Sä voit aina mennä jollakin tyylillä ja niin kuin stylillä johonkin tilanteeseen ja se ehkä kantaa pikkusen. Minun tapauksessa se kantaa äärettömän lyhyen matkan, mutta se on kantanut vähän, että jotkut sellaiset organisaatiot, jotka eivät ehkä olisi muuten DJ-dinoa ottaneet sinne käymään, niin ne on ottaneet minut sitten yrittäjänä ja kun mulla on ollut hyviä ja vahvoja referenssejä, niin on ollut sitten mahdollisuus mennä sinne, mutta ei ne kyllä 2 tai 3 palaveria enempää ole tarvinnut, kun ne on huomannut tämän. Otetaanpas nyt niin kuin napsu takaisin ja solmi on pois ja pari nappia auki ja lähdetään niin kuin semmoiselta hyvältä yhteistyöltä rakentamaan sitä asiaa enemmänkin. Että kyllä mä valitettavasti olen aina ollut aika kovasti fiilistelijä. Mutta kyllä mä myöskin haluan sanoa sen, että kyllä minua huolettaa, jos ei aina omat rahat huoleta, niin kyllä asiakkaidenkin rahat huolettaa sillä lailla, että mä haluan sen, että asiakkaalle jää semmoinen fiilis, että he ovat saaneet meidän tuottamasta palvelusta lisää arvoa ja että heillä ei ole semmoisia asioita, että he eivät tiedä, mistä he maksavat. Joo. Nyt sitten ollaan oltu jo pidemmän aikaan fanmedia ja tosiaan tapahtumatoimisto, eli tuotatte tapahtumia. Kerro lyhykäisyydessä, mitä se niin kuin käytännössä tarkoittaa. Me tuotetaan yrityksille ja yhteisöille erityyppisiä kohtaamisia. Eli me uskomme siihen, että meidän asiakkailla on tarve kohdata ihmisiä live-tilanteessa. Välillä ei ollut mahdollista, mutta nyt taas on. Me uskomme siihen tarpeeseen. Ja sitten me lähdetään miettimään sitä asiaa, että millä tavalla niitä ihmisiä kohdataan, että se olisi tuloksekasta, mutta silti säilyisi tämmöinen luonnonlapsiluuk siinä hommassa, että säilyisi se ilo ja onni ja vapaus. Ja sitten myöskin se, että kun me tiedetään myös se, meillä on kokemusta siitä itsellämme ja kaikilla ihmisillä on kokemusta siitä, että jos pitää niin kuin ventovieraiden ihmisten kanssa yhtäkkiä alkaa seurustelemaan, niin se ei välttämättä ole, niin kuin, se pomppaa helposti mukavuusalueen ulkopuolelle. Niin me pyritään niin kuin tavallaan rakentamaan semmoista
kuilun välille sellaista siltaa, että se yhteydenpito olisi mahdollisimman luonnollista ja sieltä löytyisi aina joku asiasisältö ja se tuottaisi jotain tulosta sitten meidän asiakkaalle. Et kyllä kannattaa kohdata. Näin me aina toivotaan, että he ajattelisivat. Joo. Ja me sille nyt tulee jo ensi syksynä 5. kerta taitaa tämä match-seminaaria. En tiedä, muistatko ikinä? Olen nähnyt kyllä, sinut kyllä. Siellä. Niin, toki se on siis juuri niin kuin mennään kohta siihen, mikä on suuri kilpailija, mutta että ollaan semmoisella niin kuin pienellä porukalla sitä nyt järjestetty. Ja, niin, että nimenomaan järjestätte sitä. Mehän ei järjestetä tapahtumia, me tuotetaan. No niin, hyvä. Niin. Tämä on vissi ero, koska me rupesin vähän jo tässä, niin kuin, meni korvat luihin muu, että järjestäkää vaan tapahtumia. Itsekin näitä pystyy silleen, niin puhutaan tosiaankin eri asioista. Mutta lähinnä pointtini oli miksi tämä nostin tähän tylysti esiin, niin se, että kyllä näillä kohtaamisilla on niin kuin tilaisuutensa tai niin kuin paikkansa tässä markkinointiviestinnän niin kuin kokonaisuudessa, mihin mennään niin kuin kohta syvemmin. Mutta se, että sitä on niin kuin, kun se on pikkusen niin kuin rutinoitunut, onhan se edelleen kotikutoista ja muuta, mutta on saatu hyvät puhujat sinne ja se on niin kuin ollut tärkeää, että se on. Ja nyt se on ruvennut kiinnostamaan, että meihin otetaan niin kuin yhteyttä, että pääsisikö sinne kumppaniksi ja joo. Tämän tyyppistä, kun se oli ensin, että just tätä naurusääli, no okei, niin. No tullaan sitten, niin saatte puuhata tämmöistä, niin. Mutta se on tietyllä tavalla niin ollut ihan tosi kiva ja siitä on jäänyt hyvä fiilis ja ihmiset kohtaa ja hymyilee ja muuta. Että näillä on niin kuin tilaisuutensa. Kyllä. Tai paikkansa tässä niin kuin maailmassa. Ja tietysti tämä koronakokemus nyt toivon mukaan saa ihmiset entistä enemmän ymmärtämään näitä kohtaamisia, että se ei pidä sitä itsestään selvyytenä, mikä nyt on onneksi näkynyt konserttien katsojamäärässä ja urheilutapahtumissa Joensuussakin ja näin poispäin. Että kyllä ihmiset on siellä nyt onneksi saanut itsensä kairattua sohvalta ylös, mutta tosiaan puhutaan kahdesta eri asiasta, niin tässä mennään vielä, mitä on. Niin, tapahtuman järjestäjä on se, kuka haluaa ne kohtaamiset toteuttaa tai siis tavallaan järjestää sillä tavalla, että heidän kohderyhmänsä kohdataan siinä tilanteessa. Ja jos Ruukia Communication järjestää tämän tyyppisen tilaisuuden, niin teidän toivomat ihmiset ovat silloin siellä paikalla. Jos te toimitte järjestäjänä, niin silloin te niin kuin tavallaan vastaatte siitä, että se tapahtuma, sinne tapahtumaan tulee nimenomaan niitä teidän haluamienne asiakkaita. Ja sitten taas kun me ollaan tuottaja, niin me taas hoidetaan niin kuin se tapahtuma teille. Helposti puhun tämmöistä vanhasta kuluneesta termistä kuin avaimet käteen. Mielellään me tehdään se niin, että me vastataan niin kuin periaatteessa kaikesta liikkuvasta, mitä siellä tapahtuu. Lähdetään siitä, että kartoitetaan tilaa, käydään läpi se teidän kohderyhmä, mietitään, miten sitä saataisiin mahdollisimman hyvin paikalle, minkälaiset asiat, minkälaiset sisällöt siihen vaikuttaisi, että se kohderyhmä liikahtaisi. Miten se viesti pitäisi nimenomaiselle kohderyhmälle kertoa, että se uppoisi ja miten me mitataan sitä, että se uponnut viesti niin kuin tuottaa meidän tapahtumajärjestäjälle. Järjestettiinpä me vaikka henkilöstötapahtumassa HR on meidän asiakas tai markkinointitapahtumassa sitten taas markkinointi on asiakas, niin samat lainalaisuudet. Meidän pitää tutustua siihen kohderyhmään ja meidän pitää tutustua siihen tapaan. Meidän pitää tietää vähän historiaa, minkälaista on tehty ennen ja onko tehty ennen mitään ja niin kuin mistä lähdetään liikenteeseen. Mutta se on keskeinen osa sitä teidän tekemistä myös nimenomaan tämä niin kuin kohderyhmän kartoitus. Kyllä, ja rakentaa todellakin. Sitä, että hei, tätä kohderyhmä on tämä, niin meidän ehdotus, että rakennetaan tämmöinen tapahtuma. Se on monesti meidän asiakkaallekin yllätys, kun he toivoo, että me tullaan kantamaan tuolit ja pöydät paikalle ja tuodaan sinne esiintyjät, kun meitä alkaa kiinnostaa, että miksi te järjestätte ja kenelle tämän tapahtuman. Niin siellä voi joku miettiä mielessä, mitä se meille kuuluu. Että mehän ollaan, me ollaan tavallaan tekemässä se tapahtuma. Kyllä meitä tosi paljon kiinnostaa, että se tapahtuma onnistuu ja asiakkaalle tulee semmoinen olo, että tämän tekeminen kannatti, koska tämmöinen täsmäinvestointi, niin se ei kuitenkaan ole koskaan mitenkään erityisen edullista. Että jos lasketaan silleen niin kuin per capita tai tavallaan per osallistuja kustannus, niin voidaan päästä joskus ihan isoihinkin euromääriin. Ja sitten se, kuka kassan päällä istuu, niin se helposti ajattelee, että mitä muuta me oltaisiin voitu tällä samalla rahalla niin kuin yksittäiselle ihmiselle tarjota. No tästä meidän asiakkaille lähinnä niin kuin
tapahtumat, niin on varsin ennen kaikkea niin kuin messut. Että aika moni asiakkaista me käy messuilla perustelusta ja sitten kyllä niin kuin käydään sitä keskustelua avoimesti, että älkää menkö sinne vaan niin kuin seisomaan. Ja, niin. Ja se satsaus ja se erottuminen on sitä, että on samanväriset teepaidat ja sitten katsotaan ja ollaan vähän niin kuin tattiotassa siellä, että loppuisi jo, että pääsisi kaljelle ja muuta. Että nämä tapahtumiahan pystyy järjestämään hyvin tai sitten niin kuin niitä pystyy tekemään huonosti. Joo. Ja messuissa on vielä semmoinen mielenkiintoinen asia, että meillä on aika monta semmoista toimiala-asiakasta, jotka sanoo, että näille messuille on vaan niin kuin pakko osallistua, joka on minun mielestä hyvin mielenkiintoinen lause. Ja niin kuin tavallaan se kertoo, että ollakseen olemassa näille messuille on. Jos et ole näillä messuilla, niin sä et ole, niin kuin, sä et ole markkinassa. Sä et tossa skeneessä silloin enää ollenkaan. Ines. Ines. Ja sitten se tarkoittaa sitä, että sinne mennään kaikki, kuka niin isolla henkseleillä kuin mahdollista. Ja sitten siellä ollaan niinku, ja luimistellaan, katsotaan kilpailevien osastoja, että voi vitsi, tuolla on kolmikerroksinen osasto ja tuolla tuommoinen digitaalinen iso taulu tuolla ja bla bla bla. Ja sitten ihmetellään sitä asiaa. Ja sitten ei kuitenkaan niinku, tavallaan ymmärretä sitä, että se, että mitä siellä osastolla tapahtuu, mitä ne ihmiset siellä sanoo, tekee, puhuu, kohtaa, niin se on aivan keskiössä. Vaikka sä vetäisit roll-upin siihen niin sä voit tehdä silti ihan loistavan messu sisääntuloon tietyllä tavalla, jos sulla on oikeanlainen sisältö. Ehkä nyt kärjistin liikaa puhumalla roll-upista, mutta en mä nyt halua dissata roll-upia tässä kohtaa. Se pointin saamme varmaan tuossa. Niin. Joo, ja sitten se tietysti se vaikuttavuuden todentaminen, niin tehän käytte myös tätä keskustelua. Että mitä me haluamme tällä saavuttaa, että me menemme sille messuille muuta kuin se, että uskallappas nyt jäädä pois. Niin. Ja se, että jos oot pois, niin mitä se tarkoittaa. Ja jos järjestätkin oman tapahtuman, niin mitä sä voisit saavuttaa sille? Sä blokkaat kilpailijat pois. Toki sä voit aina miettiä, että sä tapaat ne kaikki samat ihmiset, jotka sun pitäisi kutsua erikseen niin kuin meille kylään. Ja tulisiko ne ja niin edelleen. Näitä tämmöisiä keskusteluja käydään koko ajan. Mutta sitten just se, että siellä ei ole ketään muita. Jos me järjestetään oma tapahtuma, niin me ollaan ainut kohde siellä tietyllä tavalla. Että sekin voi olla ihan vaihtoehto siinä kohtaa. Kyllä. Yksi asiakkaamme on näin tekemässä juuri niin toukokuussa itse asiassa. Juuri näin. Järjestää niin oman tämmöisen seminaaritapahtuma ja kyllä. Pelkkä oma kohderyhmä, hyvät puhujat sinne ja, niin. Ja näin poispäin. Niin toki se on investointi, mutta kyllä siinä nyt heidän kanssa funtsitaan, että se panostuottosuhde saadaan jolla aika välillä niin todennettu, että se oli järkevä juttu. Joo, ja se on vain yksi viesti tai ne viestit, mitkä meidän asiakkaamme haluaa kertoa siellä sille kohderyhmälle, niin se on ihan erilaista se. Ja sitten tietenkin se mahdollisuus pysäyttää niitä ihmisiä on erityyppinen, kun ne on sen viestin vaikutusalueella tunteja. Nyt kun digimarkkinointi on tietysti tuonut tämän mitattavuuden keskeiseksi, viimeistään nyt keskeiseksi osaksi markkinointiviestintää, niin onko tämä muuttanut tietyllä tavalla sitten kuitenkin sitä teidän tekemistä, sitä tapahtumaa, tapahtumien kulttuuria myös, että käydäänkö tämä keskustelu säännöllisesti, että miten me voimme todentaa tämän vaikuttavuuden vai onko se edelleen, että no kuhan nyt tehdään? Okei, mä sanoin jo kyllä, mutta sitten kun sanoit tuon päälle, niin kyllä on myöskin törmännyt siihen, että varsinkin se porukka, joka sitten on hands on siellä tapahtumassa, niin ne on suorittavia ihmisiä, jotka miettii, että kun saataisiin tämä nyt niin kuin taas maaliin, niin sitten ei tarvitsisi kuin ensi vuonna sitten vasta miettiä uudelleen, että pitääkö tämä tehdä vai ei. No, tämä on ehkä niin kuin sitten se huonommasta päästä, mutta kyllä se välillä tuntuu, että se tuntuu ihmisiltä semmoiselta työltä ja pakkopullalta. Mutta ihan kun me puhuttaisiin ajanlaskusta, että ennen ajanlaskua ja ajanlaskun jälkeen, niin me voidaan puhua vähän niin kuin pandemiasta, ennen pandemiaa ja pandemian jälkeen. Ennen pandemiaa tuli jo hybriditapahtumat. Eli tavallaan kun alettiin ymmärtämään se, että ihmisten aika on rajallista, että se suurin asia, minkä tapahtuman järjestäjä voi niin kuin asiakkaaltaan vaatia, on se, että se käyttää omaa kallista aikaansa, työaikaa tai työnantajan aikaa, niin useita tunteja ensinnäkin matkustaakseen siihen tapahtumaan, ollakseen siellä tapahtumassa ja lähteäkseen pois. Mitä primääritehtäviä hän jättää tekemättä sillä ajalla, kun hän on siellä tapahtumassa?
Ja sillä jo pomo miettii, että lähetetäänkö me sinne 1, 2 vai 5 ihmistä vai ei kenties ketään. Silloin tuli niin kuin mieleen se, että okei, meidän on ehkä syytä mahdollistaa se myöskin, että ihminen voi työpaikaltaan katsoa tätä tapahtumaa. Ja mulla on niin ristiriitaiset mielipiteet siitä asiasta, että mun ei ehkä kannata edes kovin hirveästi avata sitä, kun musta tuntuu, että se on niin kuin huono asia ja sitten kuitenkin se on aika välttämätöntä. Että on se ihan selvä asia, että 1, 2 tai 500 ihmistä saattaa striimiä katsoa siitä tapahtumasta sitten omalta koneeltaan. Mutta sitten ne multitaskaa ja eikä ne saa sitä fiilistä, minkä ne saa. Ne ei tapaa siellä yhtään niitä ihmisiä ja kaikki digitaaliset tapaamiset ja kohtaamiset on digitaalisia kohtaamisia. Ja niistä ei mun mielestä pitäisi niin kuin live-kohtaamisen kanssa puhua edes samana päivänä. Ne on parempi kuin ei mitään. Ja me tehtiin digitaalisia tapahtumia tosi paljon silloin, kun ei saanut kohdata. Tai tosi paljon, mutta paljon. Ja eikä me sitten haluttu kuitenkaan markkinoida sitä niin kuin suuremmin. Meillä on kyllä Pasilassa käytössä studio, missä me jatkuvasti tehdään niitä asioita. Mutta ei se silti tunnu siltä. Mä varmaan nyt, meidän toimitusjohtaja Riku on varmaan sitä mieltä, että nyt se taas puhuu niin pahasti ohi, kuin voi puhua, mutta ei ole ekaa eikä vikaa kerta. Ei tätä kukaan kuuntele. Niin ja sitten se, että ylipäätään, että kyllä digitaalisuus on tärkeää, mutta mä näkisin sen digitaalisen viestinnän ennen tapahtumaa erittäin tärkeänä asiana. Miten tästä puheen olla, niin käyttäkö te läpi koko sitä kokonaisuutta just että tässä saatte siitä tapahtumasta varmasti teho irti, niin aloittakaa. Että siinä on teitä tietynlainen vaikka ihan jo mallikin näyttää, että hei, että aloittakaa tossa tämän tyyppistä viestintää ja sitten sen jälkeen vielä tämän tyyppistä viestintää, koska se tähän niin kuin tapahtumissa ehkä siellä sometellaan, kun ollaan siellä ständeillä. No, mulla niin kuin helposti ajattelee sitä messua nyt. Kyllä, mutta vaikka se voit käyttää hyvänä joo, niin siellä ollaan ja hei ja täällä ja täällä ja muuta, niin se on aika niin kuin ihan kiva joo, mutta siitä jätetään sanotaan, 99% niin kuin sitten kuitenkin niin kuin hyödyntämättä, että sen sijaan, että luotaisiin arvoa jo siihen ja annettaisiin periaatteessa niin kuin ihmisille syy tulla vaikkapa tapaamaan teitä muutenkin kuin vain, kyllä, moikka, moro ja niin. Sitten mitä se tarkoittaa. Ja sitten tietysti nämä arvonnat järjestetään ja se on ihan hyvä, jos sieltä saadaan niin kuin kuranttia, liidejä ja tämän tyyppistä sitä kautta siihen ja sillä pyritään. Mutta sekin sitten, että miten se häntä sitten jatkuu ja näin poispäin. Ja se on aika iso se elinkaari sitten kuitenkin, kun sen pikkusen malttaa funtsia, että mitä siitä on otettavissa irti. Muutakin kuin se fyysinen läsnäolo jossain 2 päivää. Joo ja kyllä niin kuin meitä kiinnostaa hirveästi se, että minkälaista tunnetta niin kuin se kyseinen tapahtuma synnyttää niissä kokijoissa, niissä ihmisissä, että koska se tunne kumminkin ratkaisee viime kädessä sen, että miten sitoutunut se ihminen siihen viestiin on. Ja sitten se riippuu siitä viestistä, että minkälainen sen tunteenkin pitää olla. Että joskus pitää aiheuttaa pelkoa, että se viesti menee hyvin. Pelkoa, uhkaa, ärsytystä, että se viesti menee hyvin perille. Mutta kuka haluaa järjestää tapahtuman, missä niinku pelotellaan ihmisiä? En tiedä, mutta esimerkiksi vaikka nyt vakuutusyhtiö tai lukitusfirma, niin olen ymmärtänyt, että se on jossain kohtaa ihan paikallaan, että ihmiset pelkää sitä, että meille saattaa tulla joku, jos me emme varaudu virukseen tai murtovarkaaseen. Kyllä. Niin. Hei, miten korona pieksi teitä? Ihan helvetin kovaa. Anteeksi, Ranska. Mutta en nyt oikein muutakaan termiä keksi että liiketoiminta käytännössä lakkasi 2 vuodeksi. Ja oli se kyllä uskomaton tuuri, että meillä oli 2, oikeastaan 3 hyvää vuotta ennen sitä. Että se oli kyllä uskomaton onni, koska me ei muuten oltaisi, kyllä me vieläkin niin kuin kouristellaan, mutta ei olisi mitään mahdollisuutta ollut selviytyä. Ja tietenkin se, että on tullut mieleenkin se, että olisiko se pitänyt niin kuin siinä kohtaa, jos olisi tiennyt, kuin pitkä tuo pandemia on, niin että olisiko siinä kohtaa pitänyt pistää vähäksi aikaa pillit pussiin ja aloittaa sitten ihan uudelleen. Olisi ollut hirmu viisas ratkaisu, mutta eihän nyt tämmöistä Disco Action Karelia -viihdettä voi lopettaa yhden pandemian takia. Et kun se on kerran sen verran pitkään ollut, niin eihän mulla ainakaan ollut mitään sydäntä, että minusta tässä yhtiössä on sielu enemmän kuin minussa itsessäni, että kyllä sitä oli niinku pakko vaan jatkaa, enkä mä uskaltanut missään vaiheessa. Mä oikein pelkäsin sitä ajatusta, että pitääkö tämä lopettaa. Joo. No nyt mä pelkään sitä ajatusta, että eikö ihmiset löydä tapahtumia ja eikö yritykset uskalla investoida, mutta kyllä se nyt näyttää siltä, että se pikkuhiljaa tästä, joo. Mutta kyllä se kuritti lujaa. Joo. Onko millainen kilpailu teidän bisnetissä? Kova kilpailu ja erittäin hyviä laadukkaita tekijöitä on
pääkaupunkiseudulla. Miten se, onko siinä sitten tietyllä tavalla pakko profiloitua johonkin, että hei, että tämän tyyppinen juttu, niin fanmedia on tässä ihan ekspertti vai? Olisi pakko. Joo. Missä määrin sitä tapahtuu? Anteeksi? Missä määrin sitä tapahtuu? No sitä kyllä tapahtuu jonkin verran, mutta tietysti kyllä noin isossa kuvassa niin kaikki pyrkii tarjoamaan samantyyppisiä asioita. Me ollaan ehkä nyt, anteeksi kilpailijat, jos olen ymmärtänyt väärin, mutta me ollaan nyt profiloiduttu aika paljon siihen, että me mitataan. Me mitataan tapahtuman tuloksia ja me mitataan nimenomaan sen tunteen kautta. Ja se on, niinku, se on ollut siinä nyt sellainen juttu. Ja sitten taas toisaalta meitä kiinnostaa hirveän paljon sellainen runko, että järjestettäisiin aina se asiaosuus ja siinä kohdattaisiin niinku niitä sidosryhmiä, koska se on oikeasti paikka, yrityksen paikka tehdä bisnestä. Ja sitten jos halutaan juhlia, niin sitten voidaan juhlia sen päälle. Miten te mittaatte tunnetta? No meillä on sellainen Vibe Vision tunnemittari, josta kertominen veisi meillä toisen jakson. Kiitos kutsusta. Palataan tähän, minun kiinnostaa Tooni sitten vaikka. Niin kyllä. Kyllä. Kiva. Mutta tätäkin pystyy tosiaan. Kyllä, sitä mittaamaan. Kyllä. Tunnemittauksen, siis tunteen kautta. Korreloidaan tunnetta niihin NPS ja kaikki muihin vastaaviin olemassa oleviin asioihin. Ja katsotaan, minkälaista tunnetta meidän pitäisi synnyttää, että se uppoisi siihen kohderyhmään. Ja siihen viestiin, minkä se meidän asiakas haluaa välittää sille kyseiselle kohderyhmään. Täällä mitataan toimitusjohtajan naamasta tunne. Se on ja meillä kanssa ja se on milloin mitäkin. Ja muuten kun sitä juttua tehtiin, niin silloin mietittiin, että kuinka paljon me voidaan mittaukseen käyttää tällaisia ulkoisia antureita niin sanotusti. Ja tultiin siihen tulokseen, että ei voida. Vaikka ne on ihan hyviä. Siis olen kuullut sille, että lentokentällä mitataan kymmenien tuhansien ihmisien kasvon ilmeitä ja siitä voidaan tehdä ihan kohtuullisen paikkansa pitäviä päätelmiä siitä, että millä fiiliksillä ihmiset matkustavat tai lähtevät lennolle tai jotain muuta, se on kyllä semmoista. Tatti otsassa, niin sen näkee jo vähän tuossa niin kuin isommallakin skannerilla. Ihmisethän pyrkivät peittämään sitä otsassaan nimenomaan olevaa tattia, mutta se on sitten aina vähän sitten, se välillä onnistuu ja välillä ei. Hei, ruvetaan pikkuhiljaa lopettelemaan, puoli tuntia on täynnä, niin vielä ihan viimeiseksi, niin Matti Koukkarin Keltamo Media haluaa nyt järjestää tapahtuman, niin mikä on semmoinen alkaen kustannus, mihin kannattaa niin kuin varautua, että saa ymmärrän, että muuttujia on paljon, mutta semmoinen, niin kuin, että pääsee niin kuin keskustelussa alkuun. No, jos lähdetään siitä, että se riippuu siitä, minkälaisessa tilassa tapahtuma järjestetään. Nyt mä alan taas puhua siitä, mikä riippuu mistäkin, mutta tavallaan tilat, tilakustannukset, tekniikkakustannukset, tarjottavat. Ne on sitten ihan sama, mihinkä mennään, niin kaikki ne, jos halutaan tarjota ruokaa, niin se lähtee sieltä 35 ylöspäin. Kun siihen laitetaan sitten per capita osuus tiloihin ja osuus tekniikkaan, sitten lähtee vasta puhutaan ohjelmasta. Niin helposti ollaan niin kuin 100 € kynnyksellä per henkilö. Ja keskimäärin tuommoiset seminaaritapahtumat, missä jotkut koktailit ja jotkut muut, niin ne voi olla siellä 200-250 per henkilö aivan helposti. No sitten jos ne on tämmöisiä tapahtumia, mitkä meidän asiakas myy ulos, niin ei se ole mikään ihme, että 300-500 saati 1500 voi maksaa joku osallistuminen johonkin merkittävään seminaariin. Koska ne kulut ovat todella kovat. Ja sitten jos firma tarjoaa sen kokonaan, niin kannattaa arvostaa, koska se on useimmiten ihan useita satasia. Mitä maksaa tuotanto? Tuotannolla voi olla tuntihinnattelu, tai sitten sillä voi olla usein, niin kuin meidän tapauksessa, se on niin kuin tämmöinen niin sanottu könttähinnattelu. Eli katsomme sen projektin kulut. Siihen kuuluu ideointi, suunnittelu, projektin hallinta, tapahtuman tuotanto, toteutus ja sitten jälkityöt, mitä ikinä onkaan. Niin me puhumme silloin niin kuin luokkaa 3000 10-15 000. Joo. Niin se on niin kuin tavallaan sen tuotannon osuus. Ja tämä on näin iso tämä hintaharukka. En tiedä, kertooko tämmöinen mitään, mutta ehkä muutaman kustannuslaskelman, jos näytän joskus jossakin, niin siitä saa selville sen, että mistä kuluista ylipäätään tapahtuman tuottaminen ja tekeminen kustannuksia. Joo. Vuodetaan nettiin semmoinen dokumentti tässä. Meille se ei olisi mitenkään, tiedätkö, salaista, koska me tiedetään se, että mitenkä myöskin kilpailijat hinnoittelee ja mitä ne tekee. Mutta tässä on hyvä niin kuin ymmärretään tosiaan, että niitä
elementtejä aika paljon. Niitä on joo, ja se, just se, että kun asiakkaan pitää niin kuin saada ymmärtämään, että te voitte valita. Te voitte valita tästä tai tästä tai tästä. Ja sitten jos me tehdään vaikka jotain tyylikästä seminaaria, niin on aika tärkeää, että se tekninen tuotantokin on niin kuin hyvän näköistä. Varsinkin, jos ne vielä haluaa taltioida niitä asioita, niin kuin minusta kannattaakin silloin, kun tehdään tuommoisia asioita. Että voidaan palata jälkeenpäin tähän, että hei, tämmöinen puheenvuoro meillä oli, niin ne asiat kannattaa tehdä hyvin. Kyllä. Koska useimmiten ne, mitkä niin kuin parhaiten näkyy, niin ne epäonnistumiset näkyy niissä asioissa sitten. Ja jos jossakin kohtaa on menty niin kuin siitä, mistä aita on matalin, niin sitten se näkyy ikävästi jossakin niin kuin vähän toisarvoisessa asiassa, ja se antaa sitten semmoista tyhmää leimaa, että nuo ei viittinyt riittävästi saniteettitiloja hommata. Niin, juuri näin, kyllä. Ja tämmöisessä niin kuin se, että siellä on ammatilainen, niin tulee vähän funtsittua niin kuin nämä kaikki jutut. Se on periaatteessa meidän vastuulla silloin, että ne asiat on kunnossa. Kyllä. Ja jos ei ne ole, niin asiakas ainakin tietää, että on tietoisesti on tästä asiasta. Tuleeko reklamaatiota muuten, että se lopputulema oli sitten pettymys ja mistä ikinä se johtuu, niin ainahan se johtuu sitten muista kuin itsestä. Niin, tai sitten se johtuu nimenomaan itsestä, että on niinku unohtanut jotakin konkreettista asiaa ja asiakkaalle on jäänyt joku luulo jostakin asiasta. Kyllä me katsotaan, että reklamaatiota voi syntyä ja niitä syntyy väistämättä joskus jostakin asiasta. Useimmiten kysymys on pieni yksityiskohta. Mutta taas meitä kyllä kiinnostaa kovin paljon se, että jos siellä näkyy selkeästi joku yksityiskohta, jota ei ole huomioitu, että mistä se johtuu, että sitä ei ole huomioitu. Ja me kyllä otetaan reklamaatio aina vakavasti. Mutta silleen niin kuin isossa kuvassa niin lähtökohtaisesti oletan, että niin kuin toimeksiantille jää ihan hyvä fiilis kyllä, kun ammattilaiset on sen tehnyt. Niin. Kyllä, ja tietysti me pyritään siihen, että me mitataan sitä fiilistä, jos meillä on tunnemittari ja mahdollisuus siinä kohtaa käyttää, niin me mitataan sitä fiilistä, että tilaako se asiakas meiltä uudelleen. Ja jos me lähdetään tekemään jotain uutta tapahtumaa, niin onko se sitä mieltä, että tästä tehdään vuosittainen? Ja silloin, kun hän on sitä mieltä, niin silloin me tiedetään, että me ollaan onnistuttu. Hyvä. Hei, mielenkiintoista. Siinä se vielä reilu puolituntinen vilahti ja juttu. Otetaan joskus jatko-osa tähän. Niin, sopii. Kiitos Tino kovasti vierailusta. Ja, kiitos, oli kiva tulla. Joo, kerro hei loppuun vielä jotain, mitä harva sinusta tietää. No harrastan kalastusta, tykkään vetouistella, tykkään käydä pilkillä. Olen äärettömän allerginen kalalle. En voi käsitellä sitä muuta kuin kumihanskoilla ja en voi tietenkään syödä mitään saalista. Ja useimmiten päästän sitten saaliin järveen, jos ei ole tietoa, missä, mihin voi sen toimittaa. Että se kertoo minusta kyllä aika paljon. Että mutta sielu lepää. Sielu lepää ehdottomasti ja sen takia sinne pakko päästä. Kyllä. Hei, jos joku haluaa sinut kanssa jatkaa juttua ja tietenkin tämän keskustelun jälkeen niin ostaa loistokkaan tuotannon, niin mistä sinut saa kiinni? No minut saa kiinni dino@funmedia.fi, se on ainakin ihan niin kuin. Ja tällä hetkellä Joensuussa asun ja Pasilassa Helsingissä on firma. Kiitos tuhannesti vierailusta. Kiitos. Reijo, ja kiitos kaikille kuuntelijoille katselijoille. Ensi viikolla sitten taas uuden vieraan voimin, niin mukavaa päivän jatketta.